No niin, meikä otti hyytymä tokalle päivälle tähän johonkin Rovanieme. No ehkä 30 kilsaa Rovaniemestä. Meikäläisestä tuli kuski, niin kaikki miehet pääs Ronia myöten tuonne Paanalle. Nyt lähdetään katsomaan, että miten pitkälle ne ehti. Meikälle tuli siis polvirikko. Niin mä pidän tässä vähän taukoa, pääsee luottopakeista vähän tuo miehekkäämpikin osapuoli polkemaan tälle päivälle. Mutta iloisissa tunnelmissa täällä ollaan ja matkahan sujuu oikein hyvin täällä mukavissa maalaismaisemissa.